Mitä sinä teet? Lekan purokkoa. Minkä? Mikä per koko on? Tarkoititko sanoa persikkaa? Purokka on iko hetelmän. Voi hyvänen aika. Olet selvästi yhdistänyt sanat persikka ja kookos. Et voi keksiä Pokemonia ja väittää sitä hedelmäksi. Mutta si on element olemassa siitä luotsamen misosvillen. Ahaa, ymmärsin. Eli leikkaat persikan, hukutat sen viiniin ja annat sille keksityn nimen näyttääksesi hienostuneelta. Ei, mutta voit vilsa kletsen talassa eltän talassa. Tietysti. Ja huomenna sanot minulle, että syöt banaaniaprikoosia. Raukka italian kieli.